Hyvää huomenta. Tämä on suora lähetys Yle Radio Yhdessä ja hienoa tehdä tätä keskustelua huumeista tällä kanavalla, koska pystyn luottamaan siihen, että meidän kuuntelijamme ovat sen verran fiksuja, että ei tarvitse jokaisen huumeen kohdalla käydä läpi sitä, että totta kai huume on vaarallinen asia. Sitä mieltä me olemme kaikki. Kaikki huumeet ovat pahasta, viinasta, kannabikseen. Hyvää huomenta, Stakesin tutkija Tuukka Tammi. Hyvää huomenta. Väittelit keväällä Suomen huumepolitiikan muutoksista ja nyt kun jos suomalainen jää kiinni huumeista, niin mitä poliisin pitäisi mielestäsi tehdä? Mun mielestäni poliisin pitäisi olla vähintäänkin nykyistä passiivisempi toiminnassaan ja toteuttaa sitä alkuperäistä lain henkeä, joka silloin 70-luvun alussa taustalla oli, kun huumausainelakia säädettiin. Rankaista pitäisi ainoastaan poikkeustapauksissa ja voidaan keskustella siitä, että pitäisikö edes silloin. Hyvää huomenta Helsingin poliisin huumerikosyksiköstä rikoskomisario Ritva Elomaa. Huomenta. Kun poliisi näkee vaikkapa pilvenpolttajan tai kokainivetäjän tuolla jossain kadulla, niin mitä silloin tapahtuu? Poliisi menee paikalle ja alkaa puhuttamaan tätä henkilöä ja jos on nähty tämä rikos, käyttörikos tapahtuvan, niin sitten henkilölle tehdään tarkastus, tänne taskunsa ja muut päällä olevat laukut ja muut tarkastetaan ja asiasta kirjoitetaan huumausaineen käyttörikoksesta rikosilmoitus. Voidaan myös saman tien paikan päällä sakottaa sitten nämä toimenpiteet tehtyä. Yleensä sakotetaan, eikö taas se yleisin käytäntö? No yleisin on joo, että kyllä huomautusmenettely on erittäin harvinaista vielä toistaiseksi. No miltä se tuntuu poliiseista? Kuinka paljon käytätte aivojanne ja aikaanne ja meidän rahaamme tällaisten pikkutekijöiden perässä juoksemiseen? No kyllä niitä tulee Helsingin kokoisessa kaupungissa jatkuvasti, useita päivittäin, joka vuorokausi tulee koko ajan näitä käyttörikossakkoja ja sitten näitä hoitoohjauksia siinä samalla, mutta että en tiedä, vaatiko se niin hirveästi sitten aikaa se sakon kirjoittaminen tai huomautuksen antaminen. Esitutkinta sinänsä vie enemmän aikaa. Tämä ainakin on poliisille jotakin tekemistä, kun no jahdataan näitä. No. No ollaanko siinä silloin, kun ollaan pikkutekijöiden kanssa tekemisissä, niin ovatko nämä aina yhteydessä jotenkin isompiin tekijöihin? Ollaanko siinä aina todella iso rikoksen jäljellä, kun joku käräytetään pilven poltosta? Se mahdollisuushan on. Mahdollisuus on olemassa, että ei välttämättä aina. Jos on esimerkiksi tämmöinen kannabiksen kasvattaja, silloin hän kasvattaa itse itselleen kannabista. Kenties siinä sivussa myöskin myy ystävilleen tai vaihtaa johonkin muuhun, että aina tämä on pidettävä mielessä, että ei se pelkästään aina rajoitu siihen eikä useinkaan siihen omaan käyttöön, mutta ei voi sanoa, että aina oltaisiin iso jutun jäljellä, mutta jostainhan huumetkin tulee, joku ne maahan tuo. Niin harvemmin kukaan täysin yksin on alkanut esimerkiksi polttaa pilveä ilman mitään ystävien tai ystäväpiirin vaikutusta. Joo, näin on. Että silloin se, joka on ensimmäiset hatsit siinä antanut jakoa ja levittänyt, niin hänhän on syyllistynyt sitten jo huumausaineiden levittämiseen, että se ei ole enää omaa käyttöä. Niin tuskin kauhean moni esimerkiksi oluttakaan löysi sillä tavalla, että itse meni kauppaan ja yksi alkoi vetää. Se tulee tuskin vasta sitten siinä kaveripiiri. Myöhemmässä vaiheessa sitten, kun ollaan yksin oluttuopin tai Marisätkän kanssa. Hyvää huomenta päihdeaktivisti Milla Jaakkola. Huomenta. Milloin näit viimeksi tämmöisen selviytymistarina, sankaritarina, että joku pääsi irti kamasta? Joo, hyvä kysymys. En rupea nimiä tai aikoja mainitsemaan, mutta on tässä ollut pari sellaista tapausta, että hyvinkin rankasta historiasta on selvinnyt ja lopettanut sellaisen käytön, joka aivan selvästi on haitannut omaa elämäänsä. Mutta sinänsä jännä kysymys tämä, että pääsee irti, koska kuitenkin aivan ylivoimaisesti suurin osa niistä ihmisistä, joita mä tiedän, ei ainoastaan tunne, vaan tiedä muualtakin, niin ei niillä ole mitään tarvetta lopettaa, koska se lopettaminen on vähän ei-relevantti ilmaisu. Eivät käytä niin usein, että voisi varsinaisesti puhua lopettamisesta. Eli ei voida puhua tämmöistä suuresta sankaritarinasta, että ihminen on kamppailut tätä vastaan. Kyllä monesti voi, aivan samalla tavalla kuin jos alkoholisti lopettaa juomisen ja on sen jälkeen ylpeä itsestään, kun pystyy elämään ilmankin. Mutta suurin osa alkoholin käyttäjistä ei voi oikeastaan puhua lopettamisesta. Hän lopettaa silloin, kun kalja loppuu ja sitten taas aloittaa vaikka 2 kuukauden päästä sen seuraavan kerran. Että voiko silloin sanoa, että joku on lopettanut juomisen, jos kuitenkin juo vaikka seuraavana vuonna? Sä olet nuori ihminen. Mikä ei mikään synti tässä maailmassa. Minäkin olen vielä aika nuori, mutta vaikuttaako se jotenkin siihen, että minkälaisia huumeiden käyttäjiä tunnet? Ne on vielä siinä elämänsä voimissaan ja vielä se ei kauheasti se lopettaminen olekaan mielessä. Mä tunnen kyllä niin kuin ihan kaikista ikäryhmistä ihmisiä ja tiedän
ja tunnen henkilökohtaisesti semmoisia monta kymmentä vuotta vetäneitä ja sellaisia, jotka edelleenkin käyttää. Ja tässä pikkuhiljaa, kun on ruvennut liikkumaan alan piireissä, kuten niin kuin tutustunut järjestöihmisiin, niin sieltä on sitten taas syntynyt uusia kontakteja. Ihan semmoisia oikein narkkarin stereotypioita, jotka kuitenkin, kun tutustuu ihmiseen, niin ne ei enää olekaan ihan vaan niitä narkkareita, vaan ihmisiä, jokainen niistä on yksilö. Se olisi vähän hassua, että jos me puhuttaisiin niin kuin pahimmasta rapajuoposta ja jostain Viinilehden kolumnistista, niin saman ihmisryhmän ihmisenä alkoholin käyttäjänä, mutta huumeiden käyttäjistä kuitenkin puhutaan. Mitäs tässä nyt, kun Milla Jaakkola sanoi, että eivät ne kaikki halukkaan irti huumeesta, niin mistä ihmeestä tässä Tuukka Taimio on kysymys? Ovatko huumeet hyvä asia? Jaa, siinäpä muotoiltu. Hyvin muotoiltu kysymys. Mä tietysti tutkijana olisin ottamatta kantaa, onko ne hyvä vai huono asia, vaan katsoisin asiaa jotenkin sitten vaikutusten kautta ja nimenomaan sosiologina yhteiskunnallisten vaikutusten kautta ja vaikutuksina näihin ryhmiin. Ja se, minkä takia mä nyt tuossa alkulausunnossa niin toivoin poliisilta jonkin asteista passiivisuutta, jos ei nyt sitten kokonaan rankaisemisen lopettamista, liittyy siihen, että tällä rankaisujärjestelmällä mun käsittääkseni ei ole tehoa. Ensinnäkään se ei ole yleisestävä, niin kuin se iso idea siellä taustalla alun perin ollut. Ja toisaalta myöskään tämä, se on myöskin haitallinen tälle päihdeongelmaisten ryhmälle ja ehkä joillekin muillekin. Se vaikeuttaa sitä syrjäytymiskehitystä, joka näillä moniongelmaisilla, usein moniongelmaisilla ihmisillä on jo ennestään aika hyvässä vauhdissa. Mutta pitääkö kaikilla olla tehoa? Eikö me kuitenkin, Suomi on tämmöinen edustuksen demokratia ja meillä eduskunta säätää laista ja Suomen kansan enemmistö on sitä mieltä, että huumeet ovat väärin ja silloin niistä täytyy rankaista. Joo, en mä sitä kiellä, etteikö demokratiassa olisi mahdollista käyttää rikoslakiakin tämmöisenä ikään kuin moraalin sementtinä, että sitten vaan päätetään, että joku on väärin tai oikein ja säädetään, että se on vähän lain siitä pointti. Saa sitten myöskin tuta, että jos yleistä mielipidettä vastaan tekee, mutta mielestäni se on huono lähtökohta, enkä haluaisi yhteiskuntaa suunnitella tällään kahtiaikaisesti. Lähdetään tästä perusajatukset siitä, että haluavatko kaikki huumeiden käyttäjät irti huumeesta. Ei varmaan ainakaan siinä ihan niin kuin nuoruuden uhmassa ja siinä, kun ollaan niin kuin päästy siihen hienon kokemuksen maku ennen kuin pahat kokemukset alkavat tulla. Ritva Elomaa, kun poliisi saa kiinni huumeiden käyttäjän, niin mä ymmärsin, että kauhean moni niistä ei halua oikeasti eroon. Ei ainakaan myönnä haluavansa. Miten niin, sen koette? Ja sitten asenne on se monesti esimerkiksi just kannabiksen käyttäjillä, että heiltä tulee semmoisia lausuntoja, että ei he koe tekevänsä väärin. Että se, että käyttää hasista tai kasvattaa kannabissativaa kotonaan siinä toisessa makuhuoneessa, josta on tehnyt pienen viljelyshuoneen ja sitten oma käyttäjä, kenties kaveripiirin käyttäjä, sieltä hankkii sen aineen itse kasvattamalla, niin he ei koe, että se haittaa ketään muuta, että he syyllistyy rikokseen, että kannabis on heidän mielestään nautintoaine siinä, missä tupakka ja kahvikin. Ja he tavallaan irtisanoutuu siitä yhteiskunnan tämmöisestä säätämästä laista, että kannabis on huumausaine, se on luokiteltu, sen käyttö, hallussapito, kasvatus, kaikki on laitonta. Että he itse ottaa sen vapauden, että se ei ole huumausaine, että se on nautintoaine ja he voi sitä käyttää. Ja ei he sen takia koe, että heidän tarviskaan päästä siitä eroon millään lailla. Ihan niin kuin henkilökohtaisesti en haluaisi päästä kahvista eroon. He kokee sen kannabiksen kohdalla, että ei ole väärin eikä pahaa eikä huonoa käyttää sitä. No kun mainitsit tuon kahvin itse, niin ymmärrätkö sä tätä logiikkaa? Että joku jos henkilö on sitä mieltä syvällä sydämessään, että se ei aiheuta hänelle mitään pahaa, pelkkää hyvää ja sillä jaksaa paremmin ja näin. Voin ymmärtää, että joku on sitä mieltä, koska minä olen sitä mieltä kahvista, mutta kannabiksen kohdalla en voi sitä ymmärtää, että koska se on säädetty rikolliseksi sen kasvatus ja käyttö ja kaikki siihen liittyvä hallussapito, niin että joku asettuu sitten lain yläpuolelle. Sitä en ymmärrä. Niin kuin Suomessa on tämmöinen sanonta, että kyllä joku roti täytyy olla, että on lait, ei välttämättä aina ole oikeudenmukaisia, mutta se raja vedetään jonnekin, että tuote A on laiton ja tuote B on laillinen ja sillä siisti. Ja säkin olet esimerkiksi Milla Jaakkola itse pyrkinyt eduskuntaan, niin jos kannabiksen käyttäjä nyt tätä Suomen kansan yhteisesti sopimaa lakia vastustaa, niin millä oikeudella?
No, lakien pitäisi perustua oikeudenmukaisuuteen. Että jos jostakin teosta säädetään rikos, niin pitää ottaa huomioon se, mikä on rikoksen määritelmä. Että rikoksella on tekijä ja uhri ja nämä kaksi ei voi olla sama henkilö. Jos lyöt oman päässä seinään, se ei ole rikollista, se voi olla tyhmää. Mutta ei siitä voi rankasta. Silloin sattuu omaan päähän. Mutta kun lyöt kaverin pään seinään, niin se on jo aivan eri asia. Ja jos laki on väärä, niin silloin lain noudattaminen ei ole oikeus ja kohtuus. Ja silloin käytöstä rankaseminen ei ole oikein, koska silloin sillä käytöllä ei vahingoita ketään toista. Tämä on ihan yleinen oikeusvaltion periaate ja mä en ymmärrä sitä, minkä takia... Siis etkä mikään yleinen oikeusvaltion periaate, se, että lakia voi jättää noudattamatta sen jälkeen, jos se ei olekaan kiva. Ei vaan siis se, että siis oikeusvaltion periaate on se, että semmoinen teko on rangaistava, joka vahingoittaa jotakuta muuta kuin tekijää itseään. Ja mä en ymmärrä sitä, minkä takia tämä jätetään kokonaan huomiotta. Että se on vähän sama kuin, että jos me säädettäisiin vaikka mansikat laittomiksi ja sitten joku vastustaa tätä lakia, koska kokee sen epäoikeudenmukaiseksi. Ja sille vaan todettaisiin, että se on nyt laitonta, että uskon nyt, että se on laitonta. Ja se ei tarvitse mitään muita perusteluja, mutta ei laki voi perustella itse itseänsä, sille täytyy olla joku muu syy. Monestihan lait kuitenkin jollain tavalla perustelee itse. En mä ainakaan uskaltaisi mansikoita syödä, jos ne laittomia olisivat. Mutta ja... siinä on sekin, että jos pitää olla uhri rikoksella joku asianomistaja, joka loukkaantuu, niin eihän turvavyön käyttökin, sillähän suojataan sitä ihmistä itseensä. Ja jos tulee kolari ja henkilö ei ole turvavyössä, hän todennäköisesti sinkoutuu, jos on vauhtia enemmän autosta ulos. Ei silloin kukaan muu vammaudu kuin hän itse. Että yhteiskunta pyrkii suojelemaan näillä laillansa kansalaisia. Tämä turvavyön käyttöesimerkki on minusta siitä mielenkiintoinen, että jos vertaisi tätä kieltolakia turvavyön käyttöön, niin se olisi sitä, että koko autoilu on kielletty ja autojen ajattelukin oikeastaan olisi kielletty. Ja turvavyöstä ei saisi edes puhuakaan, koska sille ei suojeltaisi kenenkään turvallisuutta siinä toiminnassa, vaan kiellettäisiin koko toiminta aivan totaalisesti sen takia, että joku saattaa ajaa kolme. Niin, eikö turvavyötä voisi verrata vaikka filtteriin, että laitettaisiin tänne filtteripakko Marisätkään esimerkiksi? No, tämä on ehkä vähän niin kuin liian tiukka rinnastus. Tuukka Tammi, tässä nyt tuli kova tekstiä Milla Jaakkolan suusta, että itseä siinä vaan vaurioitetaan, mutta huumebisnes on kuitenkin aika kova ja siinä liikkuu isot rahat maailmassa, eikä tosiaankaan millekään niin kuin naapurin kivalle opiskelijapojalle välttämättä, vaan niin kuin mafialle ja muualle. Niin minkälaista rikollisuudesta siinä on kysymys? No, kyllähän se on todella, todella laajaa mittavaa kansainvälisesti. Ja miksei Suomessakin, siitä varmaan Ritva Elomaa osaa antaa enemmän tunnuslukuja. On arvioitu, että 8% niin kuin maailmankaupan volyymista olisi huumausaine kauppaa. Ja sehän kytkeytyy tietysti, monialarikollisuutta kytkeytyy ihmiskauppaan ja asekauppaan ja kaikkeen muuhun sympaattiseen. Niin silloin aikanaan, kun Yhdysvalloissa oli tämä alkoholikieltolaki, niin silloin nämä mafiat ja muut siellä markkinansa saivat. Onko tässä nyt Suomen valtion nykyisellä politiikalla niin luonut sijaa mafialle selkeitä markkinoita? No, kysehän ei ole siis Suomen valtiosta, vaan tämä on kansainvälinen järjestelmä, joka tässä on melkein 100 vuotta jo kehittynyt. Kansainvälinen huumausaine kontrolli lähtee tuolta 1910-20-luvulta ja silloin on sitten niin kuin askeleelta tiukennettu sitä järjestelmää, otettu sen piiriin uusia aineita ja luotu näitä valvontajärjestelmiä ja tätä samalla, kun tämä on tullut kontrollin piiriin, on myöskin kun sitten on tullut arvokasta kauppatavaraa ja kun sitten vielä tuossa 60-70-luvulla tästä tuli iso nuorisokulttuurin ilmiö, niin siinähän oli sitten markkinat ja hyvät tuotteet tarjolla niille, jotka siihen uskaltaa ryhtyä. Ritva Elomaa on nyt kun perheäiti tuossa viikonlopun kunniaksi, niin käy ostamassa vähän esimerkiksi kokaiinia, niin kenelle menevät rahat? No, viime kädessähän ne menee tälle, ei niinkään tuottajalle, eli sinne Etelä-Amerikkaan, vaan tälle organisaatiolle, joka sen kuljettaa läpi Atlantin ja Euroopan, ja sitten tässä tapauksessa, jos tulee Pohjoismaihin, niin tälle välitysorganisaatiolle, eli tälle maahantuontiorganisaatiolle, ne vie rahat. No entä esimerkiksi nyt tuli uutinen tämmöisestä lakkahuumetakavarikosta, ja lakka ei kauheasti ainakaan perinteisesti ole esiintynyt huumekeskusteluissa. Lakka ei ole huume, vaan se on lääkeaine. Minkälainen aine, minkälaista aineesta siinä on kysymys? Sitä käytettiin, se on itse asiassa tämmöinen esiaste gamma-huumeista, joka on erittäin vaaralliseksi huumausaineeksi luokiteltava lääke. Ja muistaakseni anestesialääkkeenä alun perin käytettiin, mutta todettiin epäsopivaksi siihen.
Ja kummallakin on tämmöinen voimakas aiheuttaa euforiaa ja tämmöistä sekavuutta. Ja alkoholin kanssa nautittuna hyvin usein tulee tämmöinen tajunnan menetyksiä ja siinä hengityskeskus lamaantuu, että tämmöinen tavallaan kuolemariski siinä tulee hyvin nopeasti. Nämä henkilöt vaipuu tosi nopeasti sekavaksi ja sitten tajuttomaksi ja sitten hengityskeskus lamaantuu. Lakka muuttuu elimistössä automaattisesti gammaksi, mutta lakka ei ole vielä luokiteltu huumausaineeksi. Tämä lakan hallussapito sinänsä ei vielä aiheuta poliisilta huumausainerikosta tämmöistä esitutkintaa. Mutta sitä oli kuitenkin nyt takavarikoitu tullessa. Joo, siis se on lääkeaine ja siihen tarvitaan tietenkin sitten asianmukaiset luvat, että sitä saa maahan tuoda. Ei saa tuoda ihan niin kuin buranaa, että pakettia buranaa omaan käyttöön, että siihen vaaditaan omat luvat, koska se on tämmöinen euforia aiheuttava lääke. No, tämä lääkeainelista on silleen hassu, että sinne on pistetty aika paljon sellaisia aineita, joita ei oikeasti käytetä missään lääkkeeksi, mutta ne on vaan lätkästy sinne, koska se on nopeampaa, kun saadaan ne huumausaineluettelon ja silloin voidaan ruveta estämään niiden maahantuontia. Mutta eihän se oikeasti mitään estä. Et nyt kun puhuttiin tästä, että kenelle ne rahat menee, niin kun ei ole tarjolla reilun kaupan huumeita, niin silloinhan ne rahat menee sinne mafialle automaattisesti. Ja niin kauan kuin on kysyntää, niin tulee myös tarjontaa ja sitä ei pysty estämään. Aivan tuulimyllyjä vastaan taistelua. Mun mielestä olisi paljon parempi ottaa se homma kontrolliin, että 8% maailmankaupasta on tosi paljon rahaa. Ja se on monopolisoitu kokonaan mafialle se bisnes. Kukaan ei oikeasti kontrolloi tai valvo, eikä mafia kysele ikärajoja. Olisitko oikeasti valmis kantamaan henkisen vastuun siitä, että kun ajat poliittisesti tätä huumeiden asiaa, että se, että nyt jos huumekauppa jotenkin laillistettaisiin, mitä esimerkiksi brittiläinen The Economist on esittänyt, on hyvin konservatiivinen, tai ei välttämättä konservatiivinen, mutta aika vakavasta otettava lehti on esittänyt sitä Britanniaa, niin ottaisitko esimerkiksi Suomen kohdalta ne niin seuraukset kontollesi? Täällä muutenkin mennään jo sekaisin kaikenlaista aineista, ja se varmasti lisääntyisi. Mä en ole ollenkaan varma siitä, että se varmasti lisääntyisi, mutta se, että se on laitonta, ei estä sitä tapahtumasta. Se ainoastaan pysyy paremmin piilossa ja mitä enemmän piilossa se pysyy ja mitä enemmän rikollisuutta siihen liittyy, niin sitä isompia on myös ongelmat. Et hyvä esimerkki on alkoholikieltolaki. Ei se lopettanut ihmisten juomista, mutta se lisäsi sitä pimeän viinan ostamista ja loppujen lopuksi se lisäsi kulutustakin vaan. Ja se ei niin kuin muuta sitä tilannetta miksikään, että joka tapauksessa aineet käytetään, jos niille on tilausta. Jos joku haluaa käyttää, niin se loppujen lopuksi kuitenkin jostakin löytää, mitä käyttää. Suomessa tehtiin huumepolitiikkaan käytännön muutoksia tuossa 90-luvulla. Puhutaan niistä ihan kohta Tuukka Tammen kanssa. Tehdään tähän aluksi kuitenkin selkeä ero eri huumeiden välille. Mä kuulin huhun, että vuonna 2003, kun oli tämmöinen suuri huumekeskustelu, mihin osallistui erään suuren suomalaisen puolueen suuri puheenjohtaja, niin hän oli vastustanut tiukasti kannabista ja sen keskustelun jälkeen sitten oli siinä pois kävellessä kysynyt tältä toiselta huumekeskustelijalta, että miten sitä kannabista muuten käytetään, että laitetaanko sitä suoraan suoneen. Niin kerron tässä, että sitä ei laiteta siis suoraan suoneen. Kannabisnimistä huumetta poltellaan vähän eri muodoissa. Se on ainakin suurten kaupunkien liberaalin työssäkäyvien aikuisten mielestä melko hyväksyttyä. Ei kaikkien mielestä, mutta kuitenkin hyväksytympää kuin yleisessä keskustelussa tulisi esille. Vaikka sitä itse käytetään, se hyväksytään usein. Saattaa olla ihan normaali tilanne, että kun ollaan keskustelussa, niin se ei ole mikään kauhean iso häpeä alkaa kertoa omista kannabiskokeiluista, eikä kukaan sitä kauheasti ihmettele, vaikka itse käyttäisikään. Kannabis ei aiheuta yhtä paljon riippuvuutta kuin kofeiini tai alkoholi, mutta pidempään käytettynä hidastaa aivotoimintaa. Itse olen nähnyt tällaisia tyyppejä, jotka on pidempään vuosikausia poltellut, ja täytyy sanoa, että ne ei mitään niin kuin Monakon nopeampia formuloita ole, että kyllä se aivotoiminta hidastuu, on semmoisia niin kuin hymyileviä naamoja ja niin kuin elämä tuntuu ehkä kivalta, mutta ei kauhean nopealta. Sitten on tämmöinen alkoholiniminen huume, joka aiheuttaa eniten Suomessa olevista päihdeongelmista, eniten tappoja, murhia, riehumista, eniten työssä poissaoloja, avioeroja ja häpeän tunteita pikkuolujen jälkeen. Ihmiset myös tappavat itseään eniten tähän huumeeseen. Alkoholiniminen huume on erittäin hyväksyttyä sosiaalisesti. Sen käyttämättä jättämistä joutuu jopa perustelemaan. Esimerkiksi monelle suomalaiselle toimittajalle tuntuu olevan suurin ongelma se, ettei pääministerimme käytä tätä huumetta. Tämä huumeen poikkeavuus on se, että valtio saa sitä verotuloja ja myös myy sitä. Se on myös siinä mielessä hyvä huume, että se on kauhean ennalta arvattavaa. Että kun sitä ostaa yhden pullon valtion liikkeestä, niin tietää mitä saa. Se on hyvin arvattavaa, ja silloin ei myöskään joudu yleensä rikollisten kanssa tekemisiin, ellei osta pimeätä pulloa, mikä on vähentynyt huomattavasti. Se on enemmän tämmöinen menneisyyden juttu.
Ja tämä huumeen väärinkäyttäjä tuntee varmasti jokainen suomalainen. Sitten on nämä niin sanotut kovat huumeet. 2000-luvun alussa parisataa nuorta kuoli heroini yliannostukseen, ja mä kuulin tämmöisestä laskemasta, että yksi heroinisti maksaa Suomen valtiolle 1,5 miljoonaa euroa vuodessa. Sitten yleisimpiä huumeita on ekstasia, amfetamiini, sitten on heroinia, kokainia, LSD ja monia muita, ja niitä käyttää vähän eri tavalla. Ritva Elomaa, kun nyt näet oikeasti poliisina ja poliisin näkökulmasta näitä asioita tuolla kadulla, niin mikä näistä luetelluista huumeista poliisin mielestä aiheuttaa eniten huolia tavalliselle veronmaksajalle? No, amfetamiini on esimerkiksi jostain syystä Suomen oloissa lyönyt itsensä läpi todella voimakkaasti. Ja tuosta listasta, minkä mainitsit tuossa, niin siitä puuttuu sitten opiaatteen vierotushoidossa käytetty buprenorfiini, eli subutex-kauppa nimeltä oleva. Aivan, tämä buprenorfiini on tällä hetkellä suosituin piikitettävä huume. Joo, ja se ja amfetamiini on Suomessa ihan käsittämätöntä, mutta ihan pelkästään Suomessa, niin ne on aivan ylivoimaisesti tällä hetkellä käytetyimpiä. Mistä se tai ehkä myöskin tietenkin kannabiksen lisäksi, mutta siis näistä muista kuin kannabiksesta. Niin näistä laittomista huumeista. Laittomista huumeista. Minä en puhu, on vain laittomia huumeita, ei ole laillisia huumeita. Mistä se johtuu, että juuri nämä Suomessa ovat näin suosittuja? Vaikea sanoa. Ehkä Tuukka Tammi osaa sanoa, miksi nämä on Suomessa sitten. Esimerkiksi Ruotsissa ei, mutta Suomessa kyllä. No, amfetamiini on tosiaan ollut Pohjoismaissa yleisemminkin jo 70-luvulta ainakin suositumpaa, nimenomaan piikitettävää päihdeainetta kuin hopiaatit, jotka taas on Keski-Euroopassa ja muualla maailmassa se ykkösaine näin niin sanotuissa kovissa huumeissa. Se, mikä siinä on taustalla, niin sitä voi spekuloida, mutta ei siihen varmaan yhtä oikeaa vastausta ole. Se on silloin aikanaan liittynyt ennen kaikkea rikollisiin alakulttuureihin ja tämmöiseen. Nyt se on tullut myöskin tähän juhlintakäyttöön, ei piikitettävänä, vaan myöskin vähän niin kuin köyhän miehen kokaiinin Suomessa. Subutex taas, sanotaanko niin myöskin, että siitä on aika vähän kansainvälistä tutkimusta, että kuinka paljon sitä väärinkäytetään. Mutta taustalla on se, että kun korvaushoito ja ylläpitohoito tuli Suomeen 90-luvun lopulta alkaen, niin Subutex, eli buprenorfiini, on ollut se aine, joka se käytännössä on ollut. Metadoni, joka on taas jossain maissa suositumpaa, ei ole Suomessa saavuttanut vastaavaa asemaa. Ja buprenorfiinia pystyy helpommin väärinkäyttämään. Niin, mainitsit tuosta korvaushoidosta. Se siis tuli suuren keskustelun myötä Suomeen 10 vuotta sitten, tasan 10 vuotta sitten. Eli se tarkoittaa sitä, että kun heroinia tai muita tämmöisiä opiaatteja käytetään, niin sen jälkeen aivot luulee, että nyt on tapahtunut jotain kamalaa ja tulee kauheita, voimakkaita vierotusoireita. Ja korvaushoitolääkkeenä käytetään sitten tämmöisiä vierotusoireiden lieventäjiä. Eli idea on vähän sama kuin nikotiinipurkassa, vaikka puhutaan pikkasen kovemmista huumeista. Mutta onko tässä nyt kysymys samasta asiasta kuin, että alkoholismia hoidettaisiin alkoholilla? Ei meillä ole täällä päihdelääkäriä paikalla, joka varmaan kertoisi enemmän tästä kemiasta, mutta se, miten korvaushoidossa buprenorfiinia käytetään, niin se ei ole euforisoiva, se annos. Eli ideaali hyvä olo. Niin, nimenomaan suomeksi näin. Mutta sitten, miten sitä kadulla käytetään, on toinen juttu. Ja siellähän sitten piikitetään. Piikittäminen ei ole ylipäätään sitä tapa, jolla sitä pitäisi käyttää. Ja sitten piikitetään vielä reilumpia annoksia. Mutta mikäs kysymys olikaan? Että miten nämä korvaushoidot on toiminut? Kysytään näin päin. Ne on aika hyvin nyt jo alan ammattilaisten piirissä hyväksytty. Siinä oli pitkään vähän pallottelua lääkäripuolen ja sosiaalipuolen kanssa. Päihdehuolto, päihdehoitohan on ollut perinteisesti Suomessa niin kuin sosiaalityön hallussa, toisin kuin jossain muissa maissa. Se on ollut psykiatrien puuhaa, mutta tämän korvaushoitokeskustelun ja ylipäätään tämän toisen huumeallon myötä tämä on lääketieteellistynyt tämä hoitopuoli Suomessakin. 90-luvulla puhuttiin paljon siitä, että huumeiden haitat lisääntyivät Suomessa, eli tuli tätä HIV-epidemiaa ja muutenkin paljon rikollisuutta ja muuta ikävää, ja tähän vastattiin haittojen ehkäisyllä, eikä enää koko huumeiden ehkäisyllä. Sinne tehtiin suuri poliittinen päätös, eli tämä nyt näkyy kaikista voimakkaammin tässä ruiskukeskustelussa, eli alettiin antaa huumeiden käyttäjille ruiskuja, ja tästä oli hyötyä. Nyt on esimerkiksi huumeiden käyttäjien määrä vähentynyt viime vuosina, vaikka uutisoinnista saisi toisenlaisen kuvan. Vuodesta 2003 lähtien huumeiden käyttäminen on
vähentynyt? Mitä on tehty oikein ja mitä tästä voisi oppia? No, tuossa vähän menee kaksi asiaa sekaisin. Tämä niin sanottu haittojen vähentäminen, neulojen vaihdot ja korvaushoidot, niin on vaikea vetää yhtäläisyyttä sen ja huumeiden käytön vähentymisen välille. Että ne saattaa olla vähän eri ilmiöt. Neulojen vaihdot ja korvaushoidot tähtää nimenomaan näiden välittömien vakavimpien haittojen ehkäisyyn, kuten HIV- ja hepatiittitartunnat. Korvaushoidot taas sitten yliannostusta ja epäpuhtauksia ja myöskin miksei näiden tartuntojen niin ehkäisyyn. Eli ne on saatu nyt aika hyvin haltuun näillä uusilla toimenpiteillä, mutta sitten mistä se väheneminen johtuu, se on ehkä laajempi kysymys. Siihen liittyy kansainväliset virtaukset ja nuorisomuodit ja ikäryhmät. Ja, että siis tämä suuren nousun tehnyt ikäryhmä, sehän on sun ja mun ikäisiä, eli tuommoisia 30-40 välillä olevia ihmisiä. Anteeksi, mä en itse asiassa tiedä sun ikäni. Mä olen myös 30-40 välillä. No niin, hyvä. Se arvasin oikein. Se oli ihan hyvä veikkaus. Mutta siis nuoremmat ikäryhmät ei ole vastaavasti enää käyttänyt samalla tasolla kuin me aikanaan. Mutta kun siis näitä ruiskuja jaettiin, niin silloinhan tämä perusväite oli, että tässä valtio antaa tukensa huumeiden käyttäjille. Itsekin sanoit, että se suoranaisesti ei vähentänyt mitään huumeiden käyttäjää tai muuta. Annettiinko siinä niin kuin hiljainen hyväksyntä sille huumeiden käyttäjien ryhmälle? No, nämä olivat ne ensimmäiset tulkinnat, kun sitä vastustettiin, mutta aika pian ne sitten ymmärrettiin ne kovat perusteet, mikä siinä on HIV-torjunnan ja vaikkapa yliannostuskuolemien ehkäisyn suhteen oli ja missä se toimikin. Et haittojen vähentämisen ensisijaisena tavoitteena ei ole huumeiden käytön lopettaminen tai vähentäminen, vaan vakavimpien haittojen ehkäisy. Onko tässä kysymys selkeästä poliittisesta valinnasta, että yleensä jos valtiossa jotain linjaa noudattaa, niin valitaan jompi kumpi? Joo, näin alun perin ehkä pelättiin nimenomaan täällä tämän tiukan rankaisevan politiikan puolella, että jos nyt annetaan pikkusormi sille jollekin, niin siinä menee sitten koko käsi. Mutta näinhän ei tapahtunut, että meillä on samaan aikaan tullut tämä kansanterveydellinen projekti, jossa torjutaan tartuntatauteja ja muita haittoja ja sitten edelleen rankaistaan käyttäjiä ja rankaistaan enemmän kuin koskaan aikaisemmin itse asiassa. Niin, Milla Jaakkola, miten tässä on käynyt näin, että toisinkin uutisista voisi kuvitella, niin tosiaankin nuorten huumeiden käyttö on vähentynyt, vaikka meillä on tämmöistä huumeyhteyden koko ajan tässä ollut. Silloin kun minä olin nuori, niin sanottiin, että joku asia on cool, niin eikö huumeiden käyttö enää olekaan cool? Mä en todellakaan osaa vastata tähän kysymykseen yhtään mitään, että toki, että käyttö on vähentynyt tai lisääntynyt, niin se on kuitenkin pysynyt suhteellisen tasaisena. Ja sitä pientä aaltoliikettä voi olla, ja siitä on vielä mahdotonta tässä vaiheessa oikeastaan päätellä yhtään mitään yhtään pidemmällä tähtäimellä. Kuitenkin 10 vuottakin on aika lyhyt aika. Mutta oikeastaan mä haluaisin tarttua tuossa vähän eri asiaan. No kerro, mihin haluat tarttua. Katsotaan, käykö se. No, tuli itse asiassa aika montakin juttua mieleen, mutta mutta tästä haittojen vähentämisestä, että se, mikä siinä on oikeastaan taustalla, se on nimenomaan haittojen vähentäminen. Ja yleisesti ihmiset varmaan ajattelee niin, että se haitta on käyttö. Mutta sitten jos ruvetaan miettimään, että minkä takia se käyttö on haitta, mitä negatiivista siitä oikeasti seuraa. Ja se, että joku tökkii itseänsä sormella, niin ei se ole haitallista, jos ei siitä tule mustelmaa. Ja sitten se mustelma on haitta. Ja sitten kun lähdetään miettimään sitä haittojen vähentämistä, niin silloin on olemassa jo ihan selkeä tavoite, että mistä oikeasti konkreettisesti pitää päästä eroon. Ja se ei välttämättä tule sillä, että yritetään päästä huumeista eroon. Se ei tule koskaan onnistua, se on täysin epärealistinen päämäärä. Mutta vaikka et yritetään vähentää HIV-tapauksia, niin tämä neulojen vaihto on siihen hyvä keino. Jos yritetään vähentää syrjäytymistä, niin sitten taas pitää miettiä, että millä keinoilla siihen päästään. Mutta eikö se ole vähän liioittelua verrata itseään sormen tökkimiseen huumeiden käyttöön? Jos ajateltiin tämä yksi heroinista, joka käyttää 1,5 miljoonaa euroa muiden rahoja vuodessa. Se oli vähän ehkä turhankin yksinkertaistettu esimerkki, mutta niin kuin ei voi sanoa, että huumeiden käyttäjä ainoastaan vahingoittaa omaa itseään. Vaikka ei voisi sanoa sitä alkoholin käyttäjästäkään, mutta ei varsinkaan kovia huumeiden käyttäjistä. No, sanotaan, että ei välttämättä vahingoita. Mitä tahansa ainetta pystyy ottamaan niin, että ei aiheuta itsellensä pitkäaikaista vahinkoa. Ja monien aineiden kohdalla käy sillä tavalla, että aiheuttaa sitä vahinkoa.
Mutta kun ymmärtää, että siinä on eroa, että käyttää ainetta ja käyttää sitä sillä tavalla, että siitä alkaa seurata ongelmia, niin sitten voidaan puuttua niihin oikeisiin ongelmiin ilman, että täytyy leimata sitä ihmistä silleen huonoksi, että nyt kun haluat käyttää päihdettä, niin älä tule meidän yhteiskuntaan vasta sitten, kun olet lopettanut, niin sitten saat ihmisarvoisen elämän. Uskotko siihen, että politiikalla voidaan muuttaa maailmaa? Uskotko esimerkiksi, että köyhyys voidaan poliittisilla päätöksillä poistaa? Kyllä vai ei? Millään muulla sitä ei voi poistaa. No miksi et sitten usko siihen, että poliittisilla päätöksillä voidaan myös huumeiden käyttö poistaa? Pidät sitä vaan niin kuin itsestäänselvyytenä, joka kuuluu ikuisesti yhteiskuntaan. No, eiköhän tässä ole ihan riittävästi esimerkkiä siitä, että vaikka sitä on kuinka kielletty ja esimerkiksi Thaimaassa voi saada kuolemanrangaistuksen huumausaineen rikoksista, niin ei se silti ole loppunut. Sitä ei ole koskaan ihmiskunnan historiassa saatu hävitettyä, vaikka kuinka on yritetty. Ja oikeasti ainoa niin kuin hyvä tapa tehdä sille jotain, sille haittojen vähentämiselle, on se, että ruvetaan käyttämään järkeä, mietitään mikä on tavoite, pyritään siihen ja sitten opetetaan vaikka ihmisiä käyttämään oikein silleen, että niiden elämä ei mene siitä kuralle. Mutta ei myöskään koskaan ihmiskunnan historiassa. Ihmiskunta on aina halunnut päätänsä sekoittaa. Se on nähty jo niin kuin vanhoista kaivauksista, että 10 000 vuotta sitten ihminen jostain syystä päätänsä pani sekaisin, mutta ei myöskään köyhyyttä tai eriarvoisuutta ikinä maailmasta ole poistettu. Joo. Miksi sitä jaksat uskoa siihen, mutta ei tähän huumeeseen? Suoraan sanottuna mä en usko, että se koskaan tulee poistumaan. Mutta siihen silti pitää pyrkiä sen takia, että se köyhyys aiheuttaa ihan selviä ongelmia. Mutta huumeet myös, miksi samaa voisi ajatella huumeista? Mä yritän nyt selittää tämän jotenkin, että jos sä oot niin köyhä, että sulla ei ole rahaa ostaa ruokaa, niin luonnollisesti se on aika ongelma, koska jos ei ole ruokaa, niin ei pysy hengissä. Mutta jos käyttää jotakin ainetta niin, että se ei aiheuta vielä mitään ongelmia, että ei ole niin, niin riippuvainen, että on pakko ryöstää mummoja saadakseen seuraavan piikin. Tai vaikka kasvattaa sitä hamppua komerossa ja polttelee silloin tällöin, niin siinä ei ole vielä niin konkreettisia selviä haittoja, että pitäisi yrittää poistaa tämä syy. Ja jos sitä vertaa siihen köyhyyteen, niin se köyhyys on jo oikeastaan seurausta jostakin. Ja se pitää miettiä, että mikä on sen köyhyyden syy ja että voidaanko siihen vaikuttaa. Ja sitten taas, että mikä on jonkun päihteen käytön syy, voidaanko siihen vaikuttaa. Ja jos siihen syyhyn ei voida vaikuttaa sillä tavalla, että henkilö ei enää halua käyttää mitään, niin sitten pitää elää sen tosiasian kanssa. Itva Elomaa, kun olet rikoskomisario huumerikosyksikössä Helsingissä, niin onko tosiaan näin, mitä Milla Jaakkola tässä sanoi, että mitään enää ole tehtävissä, huumeiden käyttö kuuluu ikuisesti Suomeen ja sitä on turhakaan yrittää poistaa. Miten poliisi tämän näkee? Moni tuolla nyt turvattomana tuntee suurta turvattomuutta tästä kommentista. Niin kauan kuin se Suomessa on säädetty rikoslaissa rikokseksi, niin kyllä asioihin puututaan, että se on selvää. Että se, että kuinka tehokasta se poliisin toiminta ja muiden toimijoiden toiminta sitten on, että kuinka hyvin sitä saadaan rajattua ja hillittyä ja kenties vähennettyä, niin se on sitten toinen juttu. Mutta niin kauan kuin se on säädetty rikoslaissa rikokseksi, niin ei voida niin kuin ajatella, että nostetaan kädet pystyyn, että okei, että kun tämä on iso ongelma tai ongelma, niin sitten se sallitaan. Ja sitten tämä asia, että joku käyttäisi huumeita niin, että siitä ei aiheudu kenellekään mitään ongelmaa tai haittaa, niin jos ajatellaan kuka tahansa meistä omaa perhettään tai läheisiään, jos läheinen rupeaa käyttämään huumeita, niin eikö aiheudu itselle mielipahaa ja huolta? Ei tarvitse olla mitään välittömiä terveydellisiä vaikutuksia välittömästi, mutta pelkästään se, että siitä lähiympäristö kärsii. Ja on erinäisiä kertoja puhunut näiden vanhempien ja sukulaisten kanssa, jotka on niin kuin todellakin, heidän elämä menee siihen, kun he huolehtii tästä ihmisestä, että onko se hengissä, miten hän pärjää, pääseekö eroon, pääseekö ikinä töihin tai edes kouluun tai mihinkään. Että ei voi ajatella niin itsekkäästi, että kun mä tässä käytän jotain ainetta, niin tämä on vaan mun asia. Että ei ole ketään uhreja, ei ole ketään, ketä se koskettaa, että se on vaan mun juttu. Yksi kysymys tähän. Kun se, että joku huolehtii toisesta ihmisestä, niin se ei kuitenkaan ole välttämättä sen ihmisen suoraa syytä. Että joku voi olla hirveän huolissaan siitä, että toinen on niin koukussa internettiin, että ei mene kouluja silleen. Niin hyödyttääkö siinä tilanteessa jotakin se, että tehtäisiin siitä netin käytöstä rankastavaa ja ruvetaan yhteiskunnan taholta oikein huolella vetämään turpaan? Ja siinäkin, jos joku on huolissaan, niin se ei ole kuitenkaan suoraa vahingontekoa toiselle. Ja se huoli ei poistu sillä, että rankastaan, vaan se aiheuttaa vielä enemmän ongelmia. Että
yritetään pyrkiä kohti sitä päämäärää, ettei kenenkään tarvitsisi olla huolissaan, niin onko nämä oikeat keinot? Jos ne ei ole, niin eikö politiikkaa pitäisi muuttaa? Niin politiikka on tietysti toinen asia, josta poliisit välttämättä eivät vastaa, mutta jos niinku, ihan niitä niinku kadun kokemuksia, niin alkoholi ja huumeet, molemmat on pahoja. Me kaikki tiedämme, että niistä on oikeasti ikäviä seurauksia. Näistä kahdesta minä käytän tätä alkoholihuumetta joskus. En kauhean usein siitä huolimatta riehu ainakaan kadulla, mutta niin kuin, minkälaisia käytännön ongelmia näistä huumeiden käyttäjistä tulee esimerkiksi alkoholin käyttäjiin verrattuna sun mielestä, että sen täytyy olla laitonta? Niin mulle riittää se, että kun se on kerran säädetty laittomaksi, niin se on se asia. Että jos alkoholi olisi säädetty laittomaksi, niin ei tarvi enempää tavallaan perusteluja, että se jako on joko tai. Mm. Että henkilökohtaisesti ja poliisina kuka tahansa poliisi, niin ei voi ajatella sitä asiaa mitenkään laajemmin, että se on joko laitonta tai sitten se ei ole. Niin. Mä voisin jatkaa tuosta, ja asiahan on juuri näin, niin kuin Ritva Elomaa sanoi, että poliisi on sen tyyppinen viranomainen, joka toimii ohjeiden ja lainsäädännön perusteella, ja samalla tapaa on myöskin lääkärikunta. Ne on tartuntatautilaki, joka velvoittaa heidät tekemään tiettyjä asioita ja nyttemmin sitten myöskin neulevaihtoja ja muuta. Ja jos nyt puhutaan käytännöllisesti politiikasta ja sovelluksista, niin kyllähän poliisilla on siinä sanansa sanottavanaan. Ja se, mitä mä tässä on tarkoittanut sillä, että ei pitäisi käyttää rankaista, mä en puhu laillistamisesta, vaan puhun käytännön toimenpiteistä tai siis toimenpiteettömyydestä. Poliisilla on omat toimintaohjeensa. On täysin mahdollista, että sisäasiainministeriö antaa teille ohjeet, että ei puututa kuin tietyn tyyppisissä tapauksissa. Ja ilmeisesti tällaista ohjeistusta on tehty ja on tulossakin jatkossa. Eli Suomessa jotenkin helposti ajatellaan, että joko tai, että jos on laitonta, niin siitä seuraa rangaistumusta. Käytännössähän, kun kontrollikoneisto ei pysty kaikkea valvomaan, niin joitain asioita priorisoidaan, joitain asioita sitten jätetään vähän vähemmällä huomiolle. Ja tämä on se, mistä pitäisi keskustella, että mikä on tärkeää ja mikä ei. Joissain maissa on tällaisia niin kuin matalan prioriteetin ja korkean prioriteetin rikoksia esimerkiksi. Tällaisia esimerkiksi Iso-Britanniassa, Espanjassa ja Hollannissa mietojen huumeiden käytöstä ei rangaista. Eli jos poliisi menee ohi, niin siitä oikeasti ei tule minkäänlaista toimenpidettä. Ja se näkee myös näissä maissa jotenkin Suomeen verrattuna niiden niin kuin huumekulttuuri on paljon avoimempaa. Ja sitten puhutaan vielä avoimemmin kuin Helsingissä. Ja se on jotenkin vielä myönteisempää kuin täällä. Niin onko se sitten hyvä suunta? Eikö valtion täytyy jotenkin määrittää myös niin kuin, moraali? Kyllä joo. Ja se, mitä viittasin alussa lain henkeen, niin se yksi keskustelu, mitä silloin käytiin, kun huumausainelaki ensimmäistä kertaa kunnolla säädettiin, oli se, että jos on muita käyttämään yllyttävää tämmöistä niin kuin mainostavaa käyttöä, se voisi olla esimerkiksi yksi keissi, jolloin ryhdytään toimenpiteisiin. Sitten puhuttiin myöskin siitä, että tästä prosessia ei tarvitse viedä loppuun. Nythän tilanne on vähän muuttunut, kun on tämä rangaistusmääräysmenettely, joka mahdollistaa, että poliisi arvioi paikan päällä, että mitä tehdään ja yleensä antaa sakon, mutta voidaan myöskin niin kuin antaa huomautus, jättää syyttämättä, jättää tuomitsematta myöhemmin. Että siinä on monta vaihtoehtoa matkalla. Eli tuo tarkoittaa sitä, että poliisilla on jonkinlainen moraalinen suhtautuminen, joka vähän vaihtelee tilanteesta huolimatta. Voisiko tehdä samanlaista, ajatella vaikka myymälävarkaudesta, että siinä poliisi paikalla päättäisi, että oliko tämä tarpeeksi kova myymälärikos vai ei, vähän niin kuin ulkonäön perusteella. Eikö poliisi kuitenkin jotain jo siinä tilanteessa tällä hetkellä moraalista kantaa? Myymälävarkaudessa on se asia, että siinä on asianomistaja, jolta on varastettu. Eli jos hän vaati rangaistusta, silloin on toimittava. Siinä ei jää harkintavaltaa, mutta käytännössä poliisi ei toimi jo enää huumeiden kanssa niin kuin kyllä ei periaatteella, vaan siinä on vähän niin kuin sikäli toimii ehdottomasti viiva. Tällä lailla, että on, jos törmätään huumausaineen käyttäjä, niin asiasta on tehtävä rikosilmoitus, mutta sitten se, että mikä tämä seuraamus tulee olemaan, siinä on porrasteisuutta ja on harkintavaltaa. Että jos on erittäin vähäinen juttu, esimerkiksi henkilö on havaittu, että hän käyttää tai pitää hallussaan yksi kerta annos, niin on mahdollista antaa hänelle huomautus ja muut toimenpiteet tavallaan jätetään se tekemättä. Juttu päättyy siihen. Sitten toinen vaihtoehto on, että annetaan saman tien se sakko siinä paikalla käyttörikoksesta. Tai sitten asiasta tehdään pöytäkirja, laitetaan syyttäjälle, joka joko nostaa syytteen tai sitten asia menee käräjille, tai sitten syyttäjä antaa suoraan itse sakon tai tekee syyttämättä jättämispäätöksen. Että on monia eri vaihtoehtoja tässä, on porrastuneisuutta, mutta se, että kuinka tehokkaasti näitä eri tavalla vaihtoehtoja sitten käytetään, niin siinä on varmasti ehkä vielä
parantamisen varaa. Monet poliisit kuitenkin ottavat kantaa asioihin. Esimerkiksi seisoit tuolla liikenteessä ja sanot, että rajoitusten pitäisi olla kovempia tai alhaisempia tai mitä tahansa. Niin miten tässä huumeasiassa sitten ollaan niin tiukkaa, että siinä mennään politiikan taakse? Kenties liikenneasioissa voi olla se, että jos jollakin tietyllä tieosuudella esimerkiksi on suurempi hirvionnettomuuksien vaara tai sattuu paljon ulosajoja, niin silloin on selkeästi käytäntö osoittanut, että tällä alueella sattuu eniten onnettomuuksia, pitäisi saada nopeusrajoitukset alas. Ja poliisi sanoo sen, mutta entä tässä huumeasiassa? Niin poliisi joutuu paikalle aina toteamaan sen, että taas on ulos menty ja hirven kanssa kolaroitu ja muuta. Mutta kyllä se huumeiden suhteen se on hyvin selkeä tämä raja, että niin kuin mä aikaisemmin tuossa sanoin, että joko asia on rikolliseksi säädetty tai sitten se ei ole. Että sitten ainoastaan ne tavallaan toimintavaihtoehdot sen jälkeen, kun on todettu, että joku asia on rikollinen, niin se vaihtelee. Siinä on sitten harkintavaltaa. Mutta se, että käytäntöjen pitää olla yhteneväiset koko maassa, että ei käy, että on esimerkiksi Oulussa erilaiset käytännöt ja seuraamukset, kun sitten on pääkaupunkiseudulla. Mutta eikö siinä käytännössä käy niin, että siinä vähän niin kuin tilanne vaikuttaa, koska ongelma on niin iso, että ei millään tapauksessa laki voi olla kaikille sama? Niin, sen takia sisäisen ministeriön poliisiosasto ja sitten valtakunnan syyttäjävirasto ohjeistaa syyttäjiä, poliiseja. Huumausaineen käyttörikoksessakin on alle vuoden vanhat ohjeet kummastakin virastosta tullut, että se olisi valtakunnallisesti yhteneväinen tämä käytäntö. Jos mä vielä saan jatkaa tässä pragmatismin ja priorisoinnin linjalla, eli se, että mihin puututaan ja mihin ei. Toimittaja tässä viittasi joihinkin maihin ja siihen, että kuinka siellä ehkä kulttuurisesti on huumeiden käyttö normalisoidumpaa kuin täällä tai normalisointuneempaa. Tästä helposti lähdetään. Aletaan puhua kannabiksesta ja puhutaan sen haitattomuudesta suhteessa alkoholiin, vaikka mun mielestä tämä ei ole oikein niin kuin lähtökohta, vaan jos nyt ruvettaisiin laatiin vaikka sisäasiainministeriön poliisiosastolla uusia ohjeita, missä tilanteessa ei pidä rangaista, niin pitäisi lähteä nimenomaan sieltä yksityisissä tiloissa tapahtuvasta ongelmallista käytöstä, joka ei ole millään tapaa mainostavaa. Se on riippuvuuskäyttöä, se on pakonomasta ja siihen liittyy sitten niin kuin sekavia elämiä muutenkin. Mun nähdäkseni ei ole mitään niin kuin hyvää syytä rangaista tällaisia ihmisiä sillä idealla, että se kerryttää heidän sakkotaakkaansa ja pienentää mahdollisuuksia saada sitä solmua auki ja näin, että lähdetään sieltä, jolloin puhutaan käytännössä näistä niin sanotusta kovista huumeista. Eli kovista huumeista, opiaateista, amfetamiinista, rankaisusta luopumista voitaisiin harkita ensimmäiseksi. Tässä on vaan se puoli, että jos käyttää kovia huumeita, niin jollakinhan se rahoitetaan se kovien huumeiden käyttö. Kovien huumeiden ongelmakäyttäjä ei ole työelämässä, ei tienaa rahaa eikä maksa veroja. Että jollain hän rahoittaa sen käyttöönsä. Eikä helposti pääse. Eli hän joko huumeita myymällä tai sitten rikoksia tekemällä rahoittaa. Siinäpä ne vaihtoehdot on. Jolloin näistä voidaan rangaista, kyllä, mutta ei käytöstä. Niin, miksei rangaista näistä rikoksista, näistä muista rikoksista kuin sitä itse huumeasiasta? Siksi kun se on huumerikos on säädetty rangaistavaksi, niin se rangaistaan näiden muiden rikosten ohella. Jos nyt lähdetään siitä, että halutaan tämmöisiä narkkareita nostaa pois. Halutaan, oli Milla Jaakkola mitä mieltä tahansa, että huumeiden käyttö täytyy lopettaa. Jos nyt ajatellaan, että meillä on Suomessa tämmöinen yhteinen poliittinen tahto siihen. Minä ainakin olen sitä mieltä, että huumeiden käyttöä täytyy ainakin vähentää. Ja se on hyvä asia. Tosin maailma ei yleensä mene sillä tavalla kuin minä haluan. Ehkä yleensä niin kuin moni muukaan halua. Mutta se, että kun on tämä stigma, huumeiden käyttäjä on meidän mielestä lähtökohtaisesti paha. Silloin jos joku kännissä tappaa toisen, niin sanotaan, että sillä napsahti päässä, että meni vähän sekaisin. Mutta jos joku huumeiden vaikutus sellaisena tappaa jonkun, niin ne on ne pahat huumeet. Se on se huume, joka on mennyt ihmiseen. Niin miten me saadaan yhteiskunnan puolelta huumeiden käyttäjien stigmaa vähennettyä? Se onkin hyvä kysymys. Se on niin syvälle ihmisille syötetty, että käyttäjät on suurin piirtein paholaisen vallassa, eikä ajattele itse, ja niitä ei nähdä ihmisinä ja yksilöinä. Nähdään yhtenä suurena pahana ryhmänä, joka on vaan kummallinen ja pelottava, eikä niihin osata ollenkaan samaistua. Ja silloin on hyvin vaikeaa lähteä niin kuin purkaa sitä solmua. Mutta kyllä se, kun kerran on lyöty pahan ihmisen leima otsaan, niin siitä on aika vaikeaa päästä eroon. Ja mä oon eri mieltä tästä, että on pakko rahoittaa käyttörikoksella, että kun siitä on niin laajalla skaalalla käyttöä, myös ongelmakäyttöä. Ja ongelma on silloin, kun se rupeaa haittaamaan elämää, se ei välttämättä ole niin kuin kiinni jostain käytetyistä määristä. Ja niin kuin voi ihan hyvin esimerkiksi elää toimeentulotuella, rahoittaa sillä ja sitten kun rahat loppuu, niin sitten loppuu aineet ja kärsitään.
Ja ei ole mitään sellaista syytä, minkä takia nämä ihmiset pitäisi syrjäyttää yhteiskunnasta ja sanoa, että niin kauan kuin käytät, niin et ole tervetullut. Kuka sitä haluaa olla osana sellaista yhteiskuntaa, joka on vihamielinen? Mutta ymmärrätkö sen, että se saattaa olla meille tavallisille työssäkäyville huumeita käyttämättömille? Tai mä käytän vaan alkoholihuumetta ja nautin siitä. Välillä kovastikin, mutta käytän tätä alkoholinimistä huumetta ja muita huumeita. Ja kuitenkin käyn töissä, niin sitten huumeiden käyttäjiin törmää monesti sellaisissa tilanteissa, että kun ne riehuu tuolla jossain raitiovaunussa tai metrossa. Ihan selkeästi huomaa, että ne ei ole kännissä, vaan ne on sekakäyttäjiä. Niin hirveän hankala on ajatella niitä, että pitäisikö nyt mennä halamaan ja ottaa heidät osaksi yhteiskuntaa. Että kyllä se vähän harmittaa. Joo, no ainoastaan ne kaikkein pahimmat tapaukset näkyy ulospäin. Ei varmasti kukaan huomaa sitä, että joku on ottanut jotakin ainetta, jos se istuu paikallaan metrossa. Mutta kun ne kaikkein pahimmat tapaukset näkyy, niin siitä tehdään yleistyksiä samalla tavalla kuin esimerkiksi jostain eri etnisistä ryhmistä. Että jos joku näkee, että vaikka romanin nuori varastaa kaupasta, niin se päässään leimaa kaikki romanit pahoiksi ihmisiksi. Tai vaikka kuulee, että somali on pahoinpidellyt jonkun, niin kaikki somalit on pahoja. Niin tämä on niin sanottu kognitiivinen dissonanssi. Eli näemme maailman sellaisena kuin haluamme. Se toimii varmaan esimerkiksi kaikkien meidän ihmisten kohdalla muutenkin. Tänään on keskusteltu huumeista. Mä haluaisin vielä puhua tästä, kun, jos joku ei ole huomannut, ollaan puhuttu sitten huumeista. Mä olin, kun Mila Jaakkola olit eduskuntavaaleissa Vasemmistoliiton ehdokkaana ja ennen eduskuntavaaleja paljastui, että olit neuvonut nettisivulla tänne, että miten LSDtä otetaan. Ja mä en halua tässä kiesustella, enkä päiviräsästellä, enkä tehdä mitään semmoista, mutta ymmärrän, että huumeet ei ole niin yksinkertainen käsite, kun me sitä usein luullaan, mutta minkä ihmeen takia kuitenkin kannustit nuoria huumeiden käyttöön? Se oli vähän niin kuin asiayhteydestään irrotettu juttu, että se koko homma kuului silleen, että älä ota liian vähän, ja että jos meinaat ottaa niin vähän, että siitä tulee vain paha olo, niin jätä mieluummin kokonaan ottamatta. Ja se pointti ei ollut siinä, että ota paljon. Mm. Vaikka se helposti sieltä näyttää, varsinkin jos ei ollut itse siinä nimenomaisessa keskustelussa kirjoittamassa mukana. Ja nimenomaan tämän kyseisen aineen kanssa, niin mieluummin on ottamatta aivan kokonaan, kun että ottaa silleen, ettei oikeasti tiedä, mitä on tekemässä. Et pitää ensinnäkin ottaa ihan hitosti selvää aiheesta ja lukea paljon ja todella olla aivan varma siitä, että haluaa tehdä sen, mitä on tekemässä. Ja sitten, jos päättää loppujen lopuksi ottaa, niin ei kannata ottaa sellaista niin pientä annosta, että sit siitä tulee vaan tosi paha olo. Siitä voi jäädä pitkäksi aikaa tosi paha olo. Sitten jättää mieluummin kokonaan tekemättä. Eikö kannattaisi jättää joka tapauksessa tekemättä, sanoa näin? Kuinka monen sä luulet oikeasti jättävän ottamatta, jos niille sanotaan, että sulla on kaksi vaihtoehtoa, ole ilman tai ole ilman? Sitten ne päättää, että ahaa, okei, tämä valistus on täyttä roskaa, minä otan ihan silleen, kun itse haluan, sitten ottaa ihan älyttömiä määriä sekoa siitä, tai sitten kokeilee ihan vaan pikkusen ja huomaa, että tuli tosi paha olo ja ahdistuu siitä. Et siinä pitää olla täysin varma siitä, että tietää, mitä tekee. Mm. Ja se vastuu on ainoastaan sille, joka sitä itse ottaa. Niin se on aina, jos minä tämmöisenä yli kolmekymppisenä otan, niin varmasti en kuuntele kenenkään mielipidettä siitä, että kannattaako ottaa enemmän tai vähemmän. Mutta jos joku on 14-vuotias ja sä oot kuitenkin ollut niin kuin... Jos 14-vuotias päättää sitä ottaa, niin suosittelen kyllä kasvamaan ensin muutaman vuoden. Mutta suositteletko sen jälkeen ottamista? Mä en suosittele kellekään ottamista, mutta toisaalta mä en myöskään halua suositella ottamatta jättämistä. Mä en kerta kaikkiaan ota tähän kantaa. Okei. Okay. Mä en suostu sanoa, että se on hyvä tai huono asia, että sinänsä se on neutraali asia. Kaikki se, että onko hyvä vai paha, se sit riippuu siitä, mitä siitä seuraa. Niin, tämä hyvä ja paha asia, sehän on mielenkiintoinen asia yhteiskunnassa. Meillä on tapana aina ensin määritellä, että mitkä asiat ovat hyviä ja sen jälkeen mitkä ovat pahoja. Sen jälkeen tehdä tämmöisiä lakeja, jonka jälkeen sitten niin kuin pahoista asioista rangaistaan ja hyvistä asioista palkitaan. Ja ei ne ikinä voi olla täysin järkeviä. Ei voida alkaa laskea jotain semmoisia tilastoja, että okei, toi asia on pikkusen vaarallisempi kuin toi, että muutetaan taas lakia, että raja on jossain. Ja esimerkiksi viinahuume kuuluu ihan selkeästi niin valkoisen miehen huumeisiin. Ja sen takia se on meille hyväksyttyä, eikä joku toinen huume. Eikö tämä nyt Suomen kansan enemmistön mielipide siitä, että joku asia on laiton, niin eikö se riitä? Silloin kun Suomen kansan enemmistö oli sitä mieltä, että homous on syntiä, niin oliko homot silloin oikeasti pahoja ja rikollisia vai kuuluiko se asia oikeasti vain heille itsellensä? Voiko miljoona kärpästä olla väärässä siinä, että kuten sanonta kuuluu? Mutta
eikö demokratiassa aina miljoona kärpästä kuitenkin päätä? Että se on tämä niin kuin, jos me päätetään, mikä yhteiskunta meillä on. Demokratiassa on semmoinen mukava ominaisuus, että näiden päätösten ei tarvitse olla lopullisia ehdottomia. Että vaikka kansa olisi sitä mieltä, että joku asia on paha, niin voi olla, että se ei kuitenkaan ihan käytännön elämässä olekaan sillä tavalla, kun kansa sen näkee. Silloin voidaan keskustella asiasta ja muuttaa lakeja, jos huomataan, että ne on huonoja. Tuukka Tammi, kun tässä nyt on keskusteltu siitä, että pitääkö keskittyä huumeiden käytön kokonaan lopettamiseen, siihen, että yritetään päästä huumeista täysin eroon, mikä jollain tavalla on vielä Suomen valtion virallinen politiikka, vaikka 90-luvulla käytännön toimet olivat täysin toiset, eli puututtiin vaan tähän haittoihin, ei enää itse asiassa yritetty päästä koko ongelmasta eroon, niin onko tämä nyt lopullinen tuomio, että huumeita ei enää, niistä ei päästä enää ikinä eroon? No, kyllä, se tämän niin sanotun haittojen vähentämispolitiikan myötä on valannut alaa tämmöinen, sanoisinko realismi, että tämä on täällä, tämä on ilmiö, joka on täällä pysyvästi ja siihen pitää sitten vaikuttaa monin eri tavoin ja nimenomaan katsoa niitä konkreettisia haittoja, mitä siihen käyttöön liittyy. Ja oikeastaan mä tahtoisin tätä rankaisukeskustelua myöskin vähän laajentaa, siitähän tästä on puhuttukin, mutta siis kontrollin haittoihin, siitä on kyse, eikö niin? Oli sitten huumeiden käyttö kenen tahansa mielestä hyvä tai paha, niin siitä keskustelusta pitää päästä yli ja miettiä, mitä se aiheuttaa, että se on tuomittu pahaksi ja se on rikoslaissa ja siitä rangaistaan. Ja haittojen vähentämisen otsikon alla pitää keskustella rankaisemiskäytännöistä, rankaisematta jättämisestä, syyttämättä jättämisestä ja näin poispäin, nimenomaan tästä perspektiivistä, ottamatta välttämättä kantaa siihen niin kuin lähtökysymykseen. Politiikken äärät vilja, politiikkaa sitä tahdotaan, ja ainakin aikaisemmin vielä Suomessa uskottiin siihen, että kun halutaan jotain vähentää köyhyyttä tai poistaa huumeet, niin tämmöinen päätös voidaan yhteiskunnan puolelta tehdä. Mutta nyt kuitenkin tuntuu, että nyt vaan niin kuin reagoidaan siihen, että tämä on ikuinen asia, että huumeet tulee aina olemaan. Kyllä, kyllä. Ja näin se mun nähdäkseni pitääkin olla, jotta tässä päästään konkreettisiin asioihin kiinni. Kiitoksia vieraat tästä mielenkiintoisesta keskustelusta. Valitettavasti aika loppui tähän. Kiitoksia myös kuuntelijoille ajastanne. Kiitän, että olette sen verran fiksuja, että ette välttämättä loukkaannut siitä, että tästä puhuttiin huumeista aika neutraalisti. Haluan korostaa sitä, että minä en ainakaan kannata minkään huumeen käyttöä. Enkä suosita ketään käyttämään minkäänlaista huumetta ja olen nähnyt, minkälaisia asioita ne ihmiset tekevät. Sekä viina, kannabis että nämä kovat huumeet. Tuomas.enbuskeat.yle.fi on osoite, johon voi laittaa tulikiven katkuista palautetta. Sinne tuleekin paljon palautetta. Hienoja, fiksuja kirjeitä suomalaisilta olen todella otettu. Ihmiset oikeasti ovat fiksuja, jotka lähettävät minulle palautetta. Ja, en ehdi kaikkiin vastata, koska haluan myös vastata jotain henkilökohtaista ja jotain ehkä mietittyä, enkä mitään sellaista perusvastausta, mutta kaikkiin en siis ehdi vastata, mutta jokaisen kyllä luen läpi. Kiitoksia tästä ja hyvää päivänjatkoa.